viittoman kielen ohjaajat esittäytyvät. Mä oon Lahtisen Heli. Mä oon valmistunut Rovaniemeltä 2009 vuonna viittomakielen ohjaajaksi. Mä oon ollut Kuurosokeitten kuntoutuskeskuksella ohjaajana. Sitten mä oon ollut kaupungin vammaispalvelun kautta viittomakielen ohjaajana. Tällä hetkellä mä oon palvelukeskus Metsolassa palveluasumisen ohjaajana. Mä oon Tiina Latvaja-Kortelainen ja oon valmistunut viittomakielen ohjaajaksi Kuopiosta Pohjois-Savon opistosta 2007. Niin oikeastaan pari päivää sen valmistumisen jälkeen niin täältä tämän koulun silloinen rehtori otti minuun yhteyttä ja kysyi, että kiinnostaako tämmöinen työ täällä. Ja olen nyt kohta 10 vuotta ollut täällä Kuopiossa Pohjantien koulussa autistiluokassa koulunkäynninohjaajana. Hei, olen Tiina ja olen töissä päiväkodissa. Eli olen yhdelle lapselle oma henkilökohtainen avustaja. Minkälaisia asiakkaita sinulla on? Mulla on asiakkaina kuuroja, kuurosokeita, viittomakielisiä. Meillä on täällä koulussa 5 tämmöistä iltapäiväkerhoryhmää ja mä oon sitten yhdessä, jossa on erityislapsia, siellä on kehitysvammaisia, sitten on autisteja ja kielenpolun lapsia. No, mulla oli 2,5-vuotias tämä lapsi, kun minä aloitin, ja 0–3-vuotiailla oltiin se vuosi, tehtiin töitä, että tietotaito kasvoi ja nyt on isojen puolella, eli 3–5-vuotiaiden ryhmässä. Mitä toimenkuvaasi kuuluu? Mä oon päässyt mun työssä tekemään aika laajalti kaikenlaista. Mä oon ollut muun muassa kuntosaliohjaajana kuuroille. Sitten mä oon päässyt 3 kertaa ulkomaille kuurosokean henkilön ohjaajana ja se on oikeastaan yksi semmoinen paras kokemus niin kuin tästä työstä. Tällä hetkellä tässä meidän luokassa on 4 oppilasta ja viittomia käytän heidän kanssaan ja sitten paljon kuvitetaan tarinoita ja tapahtumia, jos ollaan lähdössä jonnekin, niin tehdään niistä semmoinen kuvaohjelma. Ja me ollaan myös tässä meidän luokassa niin itse tehty kuvitettu lauluja. Ohjaan ja tuen arjen tilanteessa, käytän kommunikaatiossa kuvia ja tukiviiton. Jos en viittoisi, niin minua ei ehkä koettaisi niin tärkeäksi päiväkotimaailmassa, koska sitten tämä viittomakielen taitoni on sitten että semmoinen tärkeä asia, mitä tarvitaan tuolla työelämässä. Ja etenkin kun palkattiin viittomakielen taitoinen siihen työtehtävään, niin ilman tätä taitoa en olisi varmaan saanut tätä työtä, mikä mulla nyt on. Viittomakielen ohjaajan koulutus on ainut joka on tähän työhön, jonka on saanut. Et sitten työssä tässä on oppinut monenlaisia taitoja muutenkin. No, mä haluaisin sanoa, että mä haluan itse tarjota kaikille asiakkaille sellaista elämää, mihin jokaisella niin kuin meistä on mahdollisuus. Asiakkaan opastus ja kokemukset. Mennään Ikean sisälle. Nyt tässä on nämä pyöröovet ja päästään heti tähän ensimmäiseen pyöröovilokeroon. Ja tässä täytyy kävellä vähän hitaammin näiden pyöröovien vauhdin mukaan. Tässä on semmoiset 2-osaiset nämä portaat, eli tuolla portaikon puolivälissä on tuommoinen pieni tasanne, mutta sitten ne portaat jatkuu vielä ihan parin askeleen päästä. No mennään vaan. Rojannusseija olen ja Varkaudesta tulen. Se on 14 vuotta sitten, kun tämä teidän koulutus alkoi. Tutustuin silloin tähän koulutukseen ja koin, että se oli todella semmoinen uudenlainen palvelu. Se perinteinen tulkkipalvelu sitten tuntuu ylimääräistäkin siinä on, että koska sitä tulkkausta ei koko ajan todellakaan tarvitse, että viittomakielen ohjaajien palvelu ja koulutus, se olisi semmoinen vastaa hyvin niin kuin sitä mun tarvetta, mikä mulla on. Esimerkiksi mä päivittäin harrastan liikuntaa, käyn lenkkeilyllä ja se on sitten, että enemmän voi rentoutua ja nauttia sitä lenkkeilystä, että kun mulla on joku, joka näkee ja opastaa ja sitten on se ympäristökuvailu, että mikä menee ohi mun sen 10 asteen näkökentän. Mitkä on tämä käytävä? Varmaan semmoinen, olisiko 100 metriä melkein pitää kävellä meidän tästä. Ja nyt tullaankin tänne Ikeaan sisälle. Okei.
Haluatko, että näytän sinulle tuo pohjapinta-alakartan, No näytä että vaan. missä Joo. on mitäkin Katsotaan, osastoja? mitä siellä on. Me ollaan nyt tässä vasemmalla, eli kello 9 kohdalla. Ja tästä lähdetään kävelemään tuonne. Ensimmäisenä tulee vastaan olohuoneet Joo. ja sitten tulee työtilat. Mulla on niin kuin sillä tavalla onnekkaasti, että on 2 kuuloimplanttia ja tämä sitten hyvässä tilanteessa niin kuin auttaa tätä kuulemista ihan, että tosiaan niin kuin se tulkkaaminen ei ole sitten enää niin akuutti asia. Toivoisin, että niin kuin tätä päivää kun jo eletään, niin asiakkaana mulla olisi niin kuin mahdollista valita se, että minä voisin itse valita, että tarvinko minä sen ohjaajapalvelun vai tarvinko minä tulkkipalvelun. No niin, no täällähän tätä tavaraa alkaa olemaan. Eli tässä on nyt heti erilaisia leluja ja kirjoja. Siinä on mikäs tämä nyt onkaan, tämmöinen puinen junarata. Puinen. Onko se ihan brio? Ei se ole, mutta ne on tuommoisissa pahvilaatikoissa. Joo. Ja täällä hyllyn päällä, jos haluat kokeilla, niin on se junarata koottuna. Se on ihan puuta. Ja sitten tässä päällä on näitä puisia junavaunuja. Okei. Ja niitä voi keräillä ja ostella sitten. Joo. Työnantajat kertovat. Nikkasen Petri Sivupersona Oy:stä ja me alettiin oikeastaan 2-3 vuotta takaperin pohtiin, että mitä viittomakielen ohjaajat voisi tuoda lisää meidän palveluvalikoimaan. Silloin me oikeastaan huomattiin, kun me tehtiin vähän taustaselvitystä ja tutustuttiin viittomakielen ohjaajien tutkintoon ja sitten ohjaajiin itseensä, niin huomattiin, että heillä olisi paljonkin annettavaa. Jouni Riihimäki, Kuurojen palvelusäätiön palvelujohtaja. Kuurojen palvelusäätiöllä työskentelee tällä hetkellä 11 viittomakielen ohjaajaa ohjaajan tehtävissä ja saman verran ohjaajia erilaisissa avustavissa, esimerkiksi henkilökohtaisen avustajan, työssäkäyntiavustajan ja koulunkäyntiavustajan tehtävissä sekä erilaisissa sijaisuuksissa. Attendo Simon palvelukodin ja Saarentiekodin johtaja Minna Hirvaskoski. Ja meillä on asukkaana mielenterveys- ja päihdekuntoutuja sekä kehitysvammaisia ja asukaspaikkoja on yhteensä noin 60. Miksi palkkaisit viittomakielen ohjaajan? Ohjaajissa oikeastaan sivupersonalle se olennaisin juttu on se, että heidän osaamisessa yhdistyy hoiva- ja ohjauspuolta ja sitten tätä osaamista laajasti täältä kommunikaatiopuolelta. Meidän oikeastaan tekijärungon muodostaa viittomakielen ohjaajat ja siellä palvelumuotoina esimerkiksi omaishoidon lomitus ja vaikka perheohjaus, jossa yhdistetään palvelussa sekä sitä ohjausosaamista että sitä kommunikaatio-osaamista. Asiakas kohdataan hänen omalla kielellään ja tuetaan sitä arkea hänen tarvitsemalla tavalla vahvasti ohjauksellisella otteella. Meillä on palvelukoneella asukkaana mielenterveys- ja päihdekuntoutuja ja kehitysvammaisia. Heillä ei useinkaan ole yhteistä kieltä meidän henkilökunnan kanssa, koska heillä voi olla kommunikaatiovajeita. Tämän vuoksi olen palkannut meille viittomakielen ohjaajan, koska hänellä on hallussa vaihtoehtoiset kommunikaatiomenetelmät ja näiden kommunikaatiomenetelmien hyödyntäminen ja opettaminen myös henkilökunnalle auttaa meitä tulemaan toimeen asukkaiden kanssa ja löytämään sen yhteisen kielen, joka on kaiken kommunikaation ja yhteistyön ja yhteiselon edellytys. Minkälaisia kokemuksia on viittomakielen ohjaajasta? Viittomakielen ohjaaja pystyy työskentelemään monenlaisten asiakkaiden kanssa hyvin erilaisissa tehtävissä ja tilanteissa. Ja Kuurojen palvelusäätiö on ollut tosi tyytyväinen niihin valintoihin, kun viittomakielen ohjaajia on tehtäviin valittu. Sivupersonan kokemukset ohjaajista on erinomaisia. Kaikki meidän 4 tämän hetken ohjaajaa on tosi aktiivisia, oma-aloitteisia ja oikeastaan mikä hienointa, niin meidän yrityksen arvojen mukaisesti haluaa kehittää koko ajan itseensä eteenpäin. Hieno juttu on se, että tämä porukka, ohjaajat, on ihmisiä, jotka lähtee tekemään hyvin ihmisläheisesti sitä työtä ja asiakaslähtöisesti sitä työtä. Ei mietitä, että meidän pitää tehdä näin, koska on sanottu, että tehdään näin, vaan ollaan yhdessä aidosti sen asiakkaan kanssa ja sitten lähdetään yhdessä sen asiakkaan kanssa tekemään niitä asioita, mitä se asiakas kokee, että hän tarvitsee sitä arkea tuettaessa.
Kokemukseni viittomakielen ohjaajista ovat pelkästään positiivisia. Et ennen kuin meillekin palkattiin viittomakielen ohjaaja, niin ei ollut tiettyjen asukkaiden kanssa yhteistä kieltä, ei ollut yhteisiä kommunikaatiomenetelmiä. Tästä johtuen tuli päivittäisessä toiminnassa konflikteja, koska ei tiennyt mitä toinen tarkoitti ja asiakas ei tiennyt mitä henkilökunta tarkoitti. Niin sitä myöten sitten kun palkattiin viittomakielen ohjaaja, niin yhteinen kieli löytyi. Niin asukkaiden kuin henkilökunnankin toiminta helpottui huomattavasti, kun tiedettiin mitä toinen teki ja mistä toinen puhui. Missä viittomakielen ohjaaja on hyvä? Siellä on omaishoidon lomitus, siellä on perheohjaus, siellä on kotipalvelu, henkilökohtainen apu ja lastenhoito. Ja näissä kaikissa palvelumuodoissa viittomakielen ohjaaja pärjää erinomaisesti, koska ohjaajien se perusajatus on niin hyvä siitä, että se työote on ohjaava ja se ihminen huomioidaan. Siellä viittomakielen ohjaajat toimii erinomaisen hyvin asiakkaiden kanssa yhdistäen sen hoiva- ja ohjausosaamisen ja sitten taas hyvin monialaisen tiedon ja taidon siitä kommunikoinnista ja erilaisista menetelmistä. Viittomakielen ohjaajan ammattitutkinnossa hyvää on sen laaja-alaisuus, asiakaslähtöisyys ja monipuolisuus. Ja Kuurojen palvelusäätiön kannalta ja säätiön asiakasryhmän kannalta erityisesti viittomakielen ja viittomakielisen kulttuurin tuntemus. Viittomakielen ohjaaja on hyvä moniammatillisen tiimin jäsenenä. Viittomakielen ohjaajalla on sitä osaamista, mitä meillä lähihoitajilla, mielenterveyshoitajilla tai muilla ei ole. Hänellä on nimenomaan hallussa se vaihtoiset kommunikaatiomenetelmät, mitkä on kommunikaatio, yhteinen kieli on kaiken A ja O vuorovaikutustoiminnassa. Viittomakielen ohjaaja on nimenomaan hyvä siinä. Viittomakielen ohjaaja on mukana siellä, missä asiakas häntä tarvitsee. Päiväkodissa, koulussa, asumispalvelussa, henkilökohtaisena ohjaajana, harrastuksissa, arjessa ja asioinneilla. Viittomakielen ohjaajan asiakkaina voi olla viittomankieliset, huonokuuloiset, kuuroutuneet, kuurosokeat, sokeat ja heikkonäköiset, sisäkorvaistutteen saaneet, dysfaatikot, afaatikot, autistiset, kehitysvammaiset. Erilaiset kommunikointitavat ovat viittomakielen ohjaajien erikoisosaamista. Asiakkaan tarpeen mukaan viittomakielen ohjaajat käyttävät ohjauksessaan muun muassa suomalaista viittomankieltä, viitottua puhetta, tukiviittomia, taktiilia viittomankieltä, taktiiliviittomia sekä sosiaalisia pikaviestejä, sormiakkosviestintää, selkeää puhetta ja kirjoittamista ja erilaisia puhetta tukevia ja korvaavia menetelmiä, kuten kuvia, esineitä ja apuvälineinä käytettäviä tietokoneohjelmia.